Mä haaveilin, että mä olisin isona ratsastuksen opettaja. Mä haluaisin isona, että musta tulisi olympiavoittaja. Sitten mä haluaisin, että mä olisin opettaja. Ja sitten mä haluaisin olla päiväkodissa töissä. Sitten mä haluaisin olla laulaja ja tanssija. Ja sitten mä haluaisin olla PSG:n kapteeni. No, siitä, että mä saisin perustaa perheen ja että mun läheiset ja itse olisin terve ja lääki saisi ihan huippua. Haluaisin oppia pianoilla soittamista. Aion tulla lekkakuskiksi. Varmaan siitä, että mä olisin arkkitehti, kun se on mun unelma-ammatti. Mä haluaisin olla olympiavoittaja ja myös tulevaisuudessakin jalkapalloilija. Jätski. Perhe ja ystävät. Mulle on kaikkein tärkeintä kaverit ja perheet tällä hetkellä. Perhe ja ystävät ja se, että niiden kanssa saa viettää tarpeeksi aikaa ja ehkä se, että nyt pitää muistaa nauttia näistä peruskoulun viimeisistä 2 viikosta. Mulle on tärkeintä just nyt perhekaverit ja harrastukset. Kavereiden kanssa leikkiminen. Ja mulle on tärkeintä just nyt perhekaverit, rahaa ja harrastukset. Perhe ja kaverit. Perheen ruokakaverit.